Seuraavaksi WC-käyttö. Eli tää avataan ja sitten täällä on tämmönen kahva. Tuosta vedetään noin, niin tosta aukeaa tuo luukku tonne vesisäiliöön. Sen jälkeen tietystikin tehdään istunto. Ja täältä löytyy huuhtelu. Eli tätä nappia pidetään pohjas, niin se huuhtelee tota WC:tä vedellä. Ja tonne säiliöön sitten, kun se on hoidettu, huuhdeltu, niin sitten pistetään täältä taas kiinni tuo. Se estää niitä hajuja tulemasta sieltä. Täältä löytyy aineita. Noita aineita laitetaan sitten tonne säiliöön, niin se myös estää sitä, ettei tule niitä hajuja. Ja sitten se, että ne kulkee sieltä. Ja ne hajoaa siellä ne paperit ja sellaiset, niin ne on helpompi sitten kaataa sieltä pihalle. Ja seuraavaksi katsotaan se, että miten se kasetti-WC sitten tyhjennetään. Eli täältä takaa löytyy tämmönen luukku. Sitten kun on nämä avaimet, niin täällä avaimessa lukee erikseen, että vessa. Ja sitä varten pitää avata avaimella tämä ja painaa myös täältä, painaa tästä, näin. Eli molemmista pitää painaa, jotta se aukaisee tuon lukituksen. Ja täällä on tää kasetti. Täältä löytyy tämmönen kahva, joka pitää nostaa. Ja sitten tää kasetti vedetään täältä pihalle näin. Ja kun tää tyhjennetään, niin se onnistuu ihan perus vessanpönttöön. Eli tää putki tästä suunnataan sinne pönttöön. Avataan tästä tää korkki. Kaadetaan sinne pönttöön sen, mitä siellä sisällä on. Ja täällä on tämmönen ilmanappi. Niin sitä painetaan samalla kun kaadetaan täältä. Niin se saa vähän ilmaa tuolta toista puolta, niin se tyhjenee paremmin. Ja siitä voi myös sitten säätää sitä nopeuttaa, että kuinka nopeasti sieltä tulee pihalle. Ei, jos sen pistää ihan pohjaan, niin se voi tulla aika nopeastikin ja roiskia vähän enemmän. Mutta sillä se toimii ihan mihinkä vaan yleiseen vessaan pystyy tyhjäämään. Ja sitten se pistetään takaisin paikalleen ihan täysin samalla tavalla. Ja se napsahtaa sinne paikalleen ja sitten luukku kiinni. Noin.